Pues te cuat que mi äidini Sari Tapio Nousiaisen käsikirjoituksesta neuvoja vastakääntyneelle. Hän kirjoitti sen viimeisinä elinviikkoinaan lokakuussa 1981. Ja tämä kirja sitten julkaistiin täydennettynä Tapio Nousiaisen viimeisellä haastattelulla sekä hänen ilmeisesti vuonna 1969 saarnatulla Raamattu tunnillaan Jumalan 14 ihmeestä Israelin kansan kohdalla. Ja otsikoksi valittiin sitten Kristustiellä. Kustantajana oli yhteiskristillinen Kuva ja sana Oy Helsingissä vuonna 1982. Alkulause. Tämä on sivuilta sitten 5 ja 6. Sinä olet äskettäin kuulema tullut uskoon. Iloitset koko sydämestäsi siitä, että sinut on siirretty kuolemasta elämään ja että saat kuulua Jeesukselle. Myös minä onnittelen sinua kaikesta sydämestäni. Minäkin olin kerran vastakääntynyt ja muistelen hellyydellä noita aikoja. Nyt olen ollut uskossa lähes 30 vuotta ja pääsen kohta juoksuni päähän ja toivon mukaan taivaan kotiin. Jonkin aikaa Pyhä Henki on puhunut minulle, että tulisi kirjoittaa kirja vastakääntyneille. Elämme nykyään herätysten keskellä ja monet tekevät uskon ratkaisun. Mutta samalla on kova pula opetuksesta. Me elämme niin sanoakseni opetuksen kriisissä. On paljon vastakääntyneitä, mutta liian vähän niitä, jotka neuvoisivat vastakääntyneille, miten kaidalla elämäntiellä kilvoitellaan. On vähän hyötyä, jos ihminen jättäytyy ja sitten luopuu uskosta. Tällaisista käännynnäisistä on enemmän haittaa kuin hyötyä. Tosin paikkapaikoin pidetään niin kutsuttua kristittyjen peruskoulua, mutta se on riittämätöntä ja koituu vain harvojen hyödyksi. Papeilla, saarnaajilla ja evankelistoilla on täysi työnsä massojen evankelioimisessa. Sen vuoksi monet vastakääntyneet eivät saa opetusta siitä, miten kasvaa uskossa ja pysyä elämän tiellä. Sinä olet vastakääntyneenä nyt elämän kilparadan lähtöviivalla. Lähtölaukaus on pamahtanut ja kilvoittelu alkanut. Toivon hartaasti, että juoksusi päättyessä voit yhtyä Paavaliin, joka sanoo 2. Timoteus kirje, luku 4, jakeet 7 ja 8. Minä olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut, juoksun päättänyt, uskon säilyttänyt. Tästä edes on minulle talletettuna vanhurskauden seppele, jonka Herra vanhurskas tuomari on antava minulle sinä päivänä, eikä ainoastaan minulle, vaan myös kaikille, jotka hänen ilmestymistään rakastavat. Tapio Nousiainen.